Öyhän on ainakin. Nää on meillä paskaa työ. Uihihihi. Tekemään älvoinen. Tänne Ruotsin Kalmarin hanhijahtiin Wild Experience kutsumeet tänne, niin lähdettiin katsomaan minkälaista touhua tää. Omaa haulikkoa mä en saanut matkaa, niin onneksi oli täällä vuokrahaulikoita, niin saatiin haulikot ja patruunana käytetään una superstiiliä tänä päivänä ainakin. Sitten katsotaan, tuolla äijällä laittaa blindia ja kuvia peltoon. Täällä on ne silloin. No niin. Romua on saatana, kun huutokauppa kesää. Siinä näkyy blindit ja siinä ampuja. Siinä on äijä. Niin joo. Ja sit pitääkää tosiaan ne pyssyt mielellään, että se on piippu on niinku varpaatten tuolla puolella. Sä nopeesti rempaset, kato ja laukee jo tässä, niin joo. Ei lähde jalkapöytään. Et vähän tuolla etupuolella. No niin. Hyvä nyt. Töitä. Joo, ei sut tänään kun napa. Toimi samalla kuin palalaikka tuli. Tähän tää hiila sormus paistaa sen. Joo. Se on somen takia sormus. Somen takia sormus. mun ei tarvi mennä kömpi ja näyttää esimerkki, kun sä oot siellä. Niin pyssy on tässä niinku kylkeen vasten. Kamo kuoo sinne pyssy, niin se antaa anteeksi silleen, että se voi olla tälleen, että ne ei siihen reagoi. Mutta jos on vähänkään kiiltävä pyssy, niin laittaa sitten niinku vähän kattoa, että siellä on niinku vaikka vähän olkea päällä. Mulla on ruosteen värinen käypsi. Sehän on luonnollinen. Mutta periaate toi, että kylkeen vasten tuossa ulkopuolella ja sit laitat lukkiin. Sitten niinku vasemmalla kädellä läppä ylös ja nouset ylös yhtä aikaa. Sitten tässä vaiheessa varmistin pois. Joo. Ja sit tähdättyi laukauksen. Sitten ohi. Ohi. Joo. Jos me ollaan tän reissuaikaa vielä niinku blindeis tälleen näin, niin kun vasemmalla ja oikealla puolella on kaverit, niin kattokaa, että se pyssyn piippu, niin se ei mene missään vaiheessa niinku vaakaa kaverin päätä kohden tälleen näin. Et katsotte sen, että jos se lintuu, kanukit varsinkin, kun ne laskeutuu kuville ja huudaa, että ammuta, niin ne saattaa lähteä lepattaa niin kuin pellon pintaa pitkin vasemmalta ja oikealle. Sitten siinä on saatana hätäinen kaveri, niin se seuraa sen piipun kanssa sitä lintua ja sitten siellä on vittu kaverin naamaa niin kuin edes. Niin ei missään nimessä semmoista. No niin, nyt ollaan saatu turvallisuusohjeet ja ynnä muut. Ja vielä kun tuo Aleksi saadaan tuonne blindiin. No mä käyn näyttää työtöntä. Pitkäaikaistyötä. Kuvat on siellä. Hannet tulee tuolta ja toivottavasti laskee tuohon tarjottimelle ne näet. Päivä 2 ja toinen lento. Laitoksen kivimuurilla passissa. Verkkoajasta tehtiin blindit meille. Katsotaan miltä toisen päivän aamu näyttää. On miestä perää. Ne on valkoposket tuossa yläpuolella. Tällä pelillä ei kuulma saa ampua. Kamerat vähän sekoillut tuossa, mutta kyllä vissiin jotain pätkää ollaan.
Joo! Joo! Minä sain! Minä sain! Vastana! Vittuassa on lintu. Joo! Vittu, jäi pyssy kiinni tuohon. Joo! Vittu mitä hienosti tuo viimeinen. Joo. Jaa kemaa. Jaa! Vittu. Ei päässä apun paukkua. En mä. Huvit ja kivitatte niitä kuule. Tuo kattoo nuo paikalliset, kun yks pomppii tuolla tuota koniloikkaa hanekkuuden. Siitä kun kurvaa toikialle päin sinne. Järjätte pari paalia, et onks siinä. Aji, ammu! Hakemaa! Minä sain! Nyt lähti meidän kavelit! Siitä näpättiin, se kato lehmä, lehmälaumakin. Näpättiin illan ensimmäiset sorsat. Ja aluksi tuli se kyyhkynen, niin tuota kapellimestari antoi luvan, että saa ottaa pois, niin minähän näpäsin sen pois sitten. Täällä on kyllä vaikea sanoa, että kukaan sai. Yhdessä saadaan. Joo, niin se velipoikakin sanoi, että miten sitten on jaattanut sitä, että kukaan se on ampunut, mutta ei niissä lue, että kenen on kenenkin lintun. Illan sorsaleet oli siinä. Muutama hyvä tilanne saatiin aikaiseksi, mutta ei vissiin odotettua lentua saatu. Viimeisen päivän, viimeinen aamulento. Nyt saa sorsaakin ampua. Katsotaan, vähän minä olla väsynyt olo. Vähän reilu tunti viimeinen unteni. Katsotaan, saanko pauketta tänään. Oli semmonen viimeinen lento. Muutama hanhi ja sorsi ja lopuksi tuosta tuli kyyhkynenkin vielä. Hoho, voi pojat, oli paha reissu. Oli. Joo. Tästä on mukava lähteä kotiin. No en tiedä. Joo, ei mitään. Me lähdetään pakkailemaan kamoja ja kohti laivaa ja Suomea.